Hyvää päivää. Pitkästä aikaa kauppakassivideo tuli tuossa salessa käytyä. Näihin menee yhteensä 19,30 €, niin ruvetaanpa katsomaan mitä täällä on. No ensimmäisenä paketti juustovilhelmiä. Oli loppunut kinkkusuikaleet, niin pakko oli ostaa tämmösiä nopeat pizzasuikaleita. Pari pussia. Sitten apetina salaatti juustokuutioita. Pari pakettia miniluumutomaatteja. Siinä on se toinen. Sitten pari jäävuori salaattirullaa. Siitä ja viimeisempänä kurkku. Nyt on meikäläisellä vähän puhuminen hankalampaa, kun kasvojen oikealla puolella on kasvahalvaus. Tuli tuossa tiistai ja keskiviikon välinen yö oltua sairaalassa. Onneksi sieltä mitään muuta ei löytynyt vakavampaa, että ei ollut mitään aivoveren kiertohäiriötä tai muuta, mutta tämmönen löytyy, eli kasvahalvaus. Ja syytä ei ole selvillä mistä johtunut. Nyt ei hetken tullut mitään testivideota tai sellaisia, kun syöminen ja juominen tällä oikealla puolella vähän hankala, nimittäin välillä pääkin on kenossa vasemmalle syö ja juua. Mutta joo, palaillaan taas jossakin vaiheessa. Kyllä mulla on pari testivideo tulee, mitkä on jo valmiiksi kuvannut. Se on moro!